Tori. Niin, suorassa lähetyksessä taas. Janne siitä suorittaa oman lähdön ja... Nyt on kyllä vähän niinku, jaa, siinä odotutetaan. Mä ajattelin, että rupee tulemaan kiire, kun... Mä ajattelin, että pitäähän tässä, sehän kuuluu olla 3 minuuttia se väli. Janne pyysi varmaan. Ei, mut siis tästä puuttui. Meillä on niinku, meillä lähtö, joka on 5-5, niin Jannella se on 5-4 ja nyt mennään 5-3. Jaha, eikä sinä antoi sen Jannelle minuutin väliin. Ei, kun tosta puuttui mun mielestä niinku yksi auto ikään kuin. En mä tiedä minkä takia. Sehän kuuluu sääntöjen mukaan olla 3 minuuttia aatejajan ja lähtöajan väli. Joo, mutta tossahan nyt näeks, ei tosta ketään puuttunut. No ei, en mä tiedä. Mä varmaan nukuin silloin. Koitetaanko taas, miten vilppikennot toimii? Voidaan koittaa jää. Ihan on kiinni ainakin etupuskuna. Tuohan jää kiinni, kun oikein pistää satsit kohilleen heti kerralla, niin... Housuun satsit vai? Niin. Sitä mä tarkoitan. Ai sinne ajetaan, selvä. Siinä on hyvä. Seuraavilla mennään. Jos saatana, ettei takapyörän, että satana uraa täytyy. Mitä vittu, nyt ei kyllä valot toimi. Ne toimi. 10 5 4 3 2 1 ja menee. Taas latausvalo. Mikä vittu mätsikki tässä on? Tiedä. Ja vasenta tulee. Täyttä läpi, täyttä läpi. Ja lisää vasenta loivana menee. Ja nypyntä. En tiedä mikä vasen. Loivana ainakin lähtee. Menee vaan. Meidän vittu on toi latausvalo heti, saatana. En tiedä. Täys yli. Ja nypyltä oikein. Anna pyyhkiötte heilua, älä täällä niin. Ja täys yli. Ja vasen. Vähän tiukempi, ei oo paha. Ja oikee, vähän tiukempi. On. Ja vasen. Aika tiukka on tämäkin. Vain rytmistä kiinni ja anna punohda valot. Lämmöt on ok. Vasen täyttä läpi. Vähän kiristää täällä. Nypyltä vähän oikealle päin, mutta luulisin, että on täys. No no, mene, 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 mene. Ja vasen jääntyy vähän enemmän. Ja täys yli. Ja täys yli tämä nyppy. Ja oikealle lähtee. Oiva on. Ei olekaan ihan kauhean noin. Ja vaan. Vitun keppi. Ja nypyn takana lähtee vasen. Loivalta näyttäisi. Ja päässä oikee. Aika tiukka. Ja vasen. Pyöränä lähtee. Tällä menee vedenvetoja jo. Ja 90 pisteys oikee. Vähän vaan. Ja vasenta pyöreenä. Ja täyttä jo. Ja oikee. Samanmoista. Ja vasen samanlaista. Ja menee jo. Ja vasenta tulee. Ja menee täytenä. Täytenä kestää. Menee, menee, vetää, vetää. Ja vasen. Menee, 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 menee. No vittu saa.
sen täyttä. Ja täyttä tämäkin. Ja oikee vähän kääntyy enemmän. Ja vasen kolmioon. Ja oikee. Nyt on arpomista aika paljon. Niin on vittu, kun luvattu yhtään, kun jokainen kääntyy vittu. No menee vaan. Ja ihan vittu pöpöränäksi. Täyttä. Täys yli. Oi, vasen. Ja viestipisteellä oikee. Aika tiukka. Ja lisää tulee. Ja vasen. Ja nypyn takaa vasen. Ja oikeeta. Ja vasen täytenä. Ja nypyn takaa vasen. Ja jatkaa nypyn yli vasen täys. Vittu kun yhtään, etteikö sä pysy? Ja vasen täytenä. Ja oikee. Ja nypyn yli ja vasen. Loiva. Ei oo mikään. Tuota oikee. Menee. Joo, mutta kun rytkyä eikä pysy paarissa. Menisin kyllä. Nyt ei taas toimi mitenkään. Rötää vaan. Nyt on. Ja vasenta. Nypyn takana oikee. Ja vasenta. Oikeelle lähtee täältä. Oikee täyttä ja perään vasen. Lähtee ainakin aika loivana. Ja toi nypyn takaa oikee. Ja vasen menee. Tiukka. Ja vasen. Ja oikeelle. Ja 90 risteys vasen. Ja vasen. Aika loiva on. Menee jo. Ja oikee nypyn, niin loivan ainakin lähtee. Tällä menee vaan. Ja oikee. Ei oo mikään paha. Suppu. Ja vuoria. No, oikeeta lisää. Samanlaista. Ja nyppy. Ja vasen, aika tiukka. Ja oikeeta. Samanlaista. Ja vasenta. Täyttä läpi. Ja vasemmalle lisää. Ja nypyn takana 90 risteys vasen. Ja oikee. Suoran päässä näyttäis vasen on, ei oikee on. Ei oo paha. Pitkä. Suoran päässä vasen. Aika loiva. Vähän kiristää. Aika paljonkin. Ja nypyn yli täytenä menee. Tämä nyppy vielä täys sitten vasen. Ei oo mikään jyrkkä, menee vaan. Kun pysyis vaan tuohon porsa, luottaisiin. Oikee, tiukka. Sammukin on saatu. Ja pitkä. Ja nyppy täys. Ei taas toimi yhden. Oikee risteys. Ja nää välis rupee rötää. Niin, no en tiedä mistä johtuu.
Mut kun se sen tekee, niin se tekee aivan niinku seinään se. Niin tekee niinku rajoittamista täysin niin. Päälle. Taas. Vedetään iso lasi. Oikee. Ja vasenta loivana lähtee ainakin. Pitkä. Se on 7 000 saari, onks aika röppää. Ja vasenta. Ja maali on täys. Jep. Kävis nyt saatana vähän edes. Taas on, ne on vittu rämmökki jo 100. Mitä jos se olis katoin? Tätä on menty niin hiljaa ja huuratettu, että se niin, no. Johtuu siitäkin.